Katsotaan, täällä on 7 pakkasta tällä hetkellä ja katsotaan, että mitä täällä tapahtuu. Seiska pakkasta ja hyvilläksi. 20 romuakku. Tai ei toi mikään romuakku, mutta käytetty akku. Onpas kaunis talvinen keli. Onko se nyt tullut alaspäin siitä? Ainoa vaan, että se nyt viettää. Kato, se on niin liukas, mä äsken yritin tossa. Se menee pahimmassa tapauksessa sojaan. Sehän varmaan tulee tänne alas asti. Tulis nyt se linja-auto sieltä alas. Meillä on ollut hienot bussit ja nää on nyt jatkuvasti pojassa. Tai jossain kuvassa. Nää on ihan uusi bussi. Sitä jarruttaa sitä. Sitten se ei se pääse tosta tuonne. Ihan turha se on yrittää. Sitten se pysähtyy aina joka bussi. Onks se nyt toi olla turvassa, ettei tää... Toivottavasti tää ei liäry. Ei kai tää liäry. On meinaa vähän liukas keli. Ne uusia busseja. Ei se päässyt siitä ylös. Ei mennyt ylös. Onks tää nyt joku sähköhinta? Onks nää nyt jo sähköisiä autoja? En tiedä. Mä oon kuullut, että tässä on joku jarrutusääni. Onks tää joku sähkösysteemi? Nyt mä voisin oikeastaan... En mä tiedä, se... Antaa sen nyt ottaa siinä vauhtia. En tiedä pääseekö siinä oikeasti ylös. Mut siellä on taitavan oloinen kuljettaja kuitenkin. Täällä oli eilen auto. Bussi oli nimittäin ojassa. Se oli poikittain tuolla. Ja nythän on kysymys siitä, että pääseks mä itekään tästä nyt sitten tällä kikottimella tonne ylös. Eiks toi nyt toi taju, että tonne ei nyt tarvitsis mennä tohon välikköön? Vai mitäköhän toi mahto toi pitkien heitto nyt sit tarkoittaa? Mä en nyt en välttämättä tollasen ison auton viereen, ei toi tossa tahalla ole. Meinaaks se lähtee tosta ylittää vielä tästä? Ei se saa tosta tarpeeksi vauhtia, se pitää ottaa ihan tonne alas. Näinköhän se edes pääsee tonne päätepysäkille tot mäkeä pitkin ylös. Kyllä tossa pitäis vauhtia aika paljon olla. Ei tuu pääsemään tolla vauhdilla ylös. Ihan olisi ottanut tonne alas asti vaan. Mut sit siinä on riski, tää on, ei meinaa oikeesti tää on liukas. Onks näissä joku sutimisen esto tässä vehkeessä? Pääseeköhän se nyt ylös? Näissä kuuluu ihmeellinen ääni. Kyllä se nyt sitten sinne pääsi. Nyt täytyy, mä oottelin, että se dösä menee tossa, kun... Tää on meinaa niin liukas tää tie. Tää on niin liukas tää tie oikeesti, että... Tää on vähän hankala. Nää on niitä paikkoja, mihinkä pitäis mun mielestä hiekkaa tunkea. Eihän täällä varmaan kukaan tätä huolehdi, mutta hiekkaa. Tähän pitäisi laittaa hiekkaa. Se olisi niin kuin ihan asia.
Se olisi niin kuin ihan asiaa tässä kohtaa. Pitäisköhän selata vähän sen tota... Puolelta pitäisi toi linja-auto lähteä. Nyt se menee. On tää oikeesti, tää on varmaan linja-autolle tosi... Joo, tosi varovaisesti ottaa. Toi on tosi ammattitaitoinen kuski. Mä kävin juttelemassa sen kanssa äsken, että mikä näitä oikeesti näitä linja-autoja vaivaa. Nää uudet Dösät on kuulemma vaikeampia niin kuin pitää hanskassa. En tiedä sit mistä liian johtuu. Mä itse yritän tässä tota säätää itseni jotenkin parkkiin, en mä tiedä onnistuksena. Kitkarenkaat on tällaiset hauskat. Saankohan mä käännettyä tonne? Nyt jos sieltä joku auto, en mä saa, tää vaan menee. Tää vaan menee. Ei tästä varmaan peruuttamalla jarrun pohjassa, ei tänne. Ei tästä varmaan saa tonne. Koitetaan saada. Saman tien lähtöä. Nouseeks tää muka oikeesti ylös? Tossa yhtään putkea. Koitetaas tosta varovasti. Ei painita sitä kaasua paljon, yritetään heti kun pääsin pyörittämään, niin tota koitetaas tästä. Tää on todella liukas tällä hetkellä. Varsinkin näillä tällaisilla. Tää on ihan jäässä. Tää on aivan jäässä. Että turvallista matkaa vaan ihmisille.